audio festivalis Banguoja. Naktinės perklausos, tinklalaidžių įrašai ir pokalbiai su kūrėjais. Rugpjūčio 16-26 dienomis Vilniuje. Daugiau informacijos banguoja.lt. Organizatorius – Nepatogus kinas. Asennossa yläluokan naiset, kuningattaret, valtiattaret, ovat saaneet seksuaalista tyydytystä tulematta raskaaksi. Queening asennossa nainen istuu allamakavan henkilön kasvojen päällä ja hieroo itseään alaisensa kieltä, huulia ja nenää vasten. Muinaisten egyptiläisten piirustuksissa on nähty kuvia Queening asennosta, niin kuin myös muinaisessa Japanissa, Kiinassa, Intiassa, keskiaikaisessa Euroopassa. Alun perin orjien ja palvelijoiden tehtävänä oli alistua kuningattaren alle. Alistua alle. Sadomasokismissa sadisti ja masokisti luo välille jännitteen rakentamalla valtasuhteen. Switch. Ja tässä leikissä kuka tahansa voi olla mitä tahansa. Ihan hullu. Queen. Kouni. Narttu on yleensä loukkaavaksi tarkoitettu haukkumasana, koska nartut ei suostu sitoutumaan perinteisiin sosiaalisiin normeihin ja ne rikkoo sääntöjä. Mulla on tosi vahva kinky-identiteetti. Mutta mä voin ihan hyvin harrastaa vaniljaseksiä, eli semmoista seksiä, missä ei ole mitään kinkyä. Ja mä nautin siitä ihan tosi paljon. Seksuaaliterapeutti ja bondage-taiteilija Ceci Ferox. Mut sit jos mä en harrasta BDSM:ää pitkään aikaan, niin mä en voi hyvin. Se jotenkin maadottaa mua, se on mulle semmoista itseilmaisua. Se on sitä, että mä voin olla just se autenttinen oma itseni. Mutta sitten se ei välttämättä aina liity mitenkään niinku kiihottumiseen ja seksuaalisuuteen. Kinkyys on jotenkin sosiaalinen identiteetti kuitenkin. Että se tarvii ne muut ihmiset siihen ollakseen jotenkin olemassa.
varsinkin kyllä seksuaalisuudessa on moni eri ilmenemistapoja. Jos miettii niin kuin ihan seksiä tekona, niin preferenssit. Että sä preferoit jotain tekoja toisten yli, mutta se ei välttämättä tarkoita mitään sun niin kuin suuntautumisen tai sun identiteetin kannalta. Se on vaan sinne, että jos sun kumppani sattuu sanoa, että joo, tää sopii mulle, niin sit sä esim. Preferoit seksiä, missä on kipua. Siihen polvilleen mun eteen. Sun kaulalla näyttäisi aika ihanalta tommonen panta. Laitetaan se sulle. Pidä sun hiuksia. Ja nyt sä oot kiinni. Tähän me enää tuon taluttaa, se on ihan minne mä haluun. Missä kunnossa sun polvet on? Kestääkö ne, jos mä laitan sut kävelee täällä pitkin lattioon? Kyllä ne kestää. Seuraa mua. Mä sanon seuraa. Et voi olettaa lemmikkisi soveltuvan ryhmämme noin vain ilman minkäänlaista koulutusta. Hänen on opittava tottelemaan. Hän tarvitsee johtajaa. Ja pian hän hyväksyy omistajansa johtajakseen. Ja näin luodaan pohja antoisalle suhteelle. Lemmikkisi tulee olemaan onnellinen. 70-luvun lopulla ja 80-luvun alussa poliittisesti aktiivisille ja radikaaleille toisen aallon feministeille oli järkytys, että jotkut kutsuivat itseään sekä feministeiksi että sadomasokisteiksi. Feminist sex wars. Feminist sex wars-termiä käytetään kuvaamaan sitä 70- ja 80-luvun keskustelua, jota antipornoliikkeen feministit ja seksipositiiviset feministit kävi seksuaalisuudesta. Ne aiheet, jotka jakoi feministejä syvästi, oli muun muassa pornografia, erotiikka, prostituutio ja sadomasokismi. Tässä ote samoisryhmän julkaisusta Coming to Power 1981. Meille sanotaan, että sadomasokismi on käytännössä vastuussa kaikista sairauksista, eriarvoisuudesta, isoista ja pienistä. Kaikesta, mukaan lukien raiskaukset, rasismi, luokkasyrjintä, hyväksikäyttö, vaikeat ihmissuhteet, fasismi, vaginapenetraatioista tykkääminen, kolmannen maailman poliittinen sortaminen ja niin edelleen. Meidät leimataan antifeministeiksi, mielisairaiksi ja vielä pahemmiksikin. Me löydämme itsemme aivan yllättäen toiselta puolelta. Meidät on heitetty ulos, meidät on kielletty, meistä on tullut harhaoppisia. Samoisia ja muita perversiradikaaleja kritisoitiin aika vahvasti. Ja yksi semmoinen aika oleellinen radikaalien feministien argumentti oli, että suostumus sadomasokismiin on vain todiste siitä, miten syvällä patriarkaatti ja patriarkaalinen ajattelu meissä on. Ensinnäkin siksi, että feministilespoja on pidetty yhtenä patriarkaatista vapaimpana ihmisryhmänä ja toisaalta, koska sadomasokistit näytti ja näyttää edelleen seksuaalisella toiminnallaan kipeitäkin valtasuhteita ja semmoisia valtarakenteita, jotka on olemassa ja jotka on ollut olemassa myös todellisuudessa. Myös Suomessa vuonna 1985 perustettiin sadomaso-lesboryhmä Ekstaasi, jonka yksi voimakkaimmista piirteistä on ollut omaehtoinen porno- ja sadomasokismi-harrastus. Tämä Ekstaasi-ryhmä teki esityksiä ihan kansainvälisesti, muun muassa Lontoossa, Amsterdamissa, New Yorkissa. Ja nämä performanssit oli ilmaisullisesti kunnianhimoisia, semmoisia kokonaisvaltaisia esityksiä. Ja niissä myös näytettiin aika tämmöisiä kipeitäkin valtarakenteita. Nämä oli niinku esityksiä, joissa sadistinaiset alisti toisia naisia.
No niin, konttaa tänne. Konttaa tänne nyt. Nyt. Åbo Akademin tutkijatohtori Anna-Elena Pääkkölä on tutkinut väitöskirjassaan sadomasokismia musiikissa ja esityksissä. Sadomasokismi on siis hyvä aihe esittää nimenomaan musiikista, koska siinä on hirveän paljon samanlaisia periaatteita. Esimerkiksi musiikin teorian termejä, niin siellä on ensimmäisenä sanana dominantti ja sitten subdominantti. Eli siis siellä on sekä dom- että sub-suhteet jo olemassa. Ja sitten niiden välinen leikki. Se on hirveän helppoa koodata myös sitten niin sadomasokismiin verrattuna, että siellä on se dominoiva ja sitten se alistuva homma. Jos musiikissa on jännitteitä, niin se ei ole aina automaattisesti seksuaalista. Se konteksti tekee siitä ne seksuaalisiksi. Kaikista helpoin tapa esittää seksiä musiikissa on saada se yksi huohottaja nainen sinne. Sitten musiikissa jännitteet rakennetaan aina tietyllä keinoin. Esimerkiksi harmoniaan voidaan laittaa joku nuotti, joka ei kuulu sinne. Tai sitten rytmiin voidaan laittaa joku semmoinen rytminen aihe, joka korostaa sitä rytmin ruumillisuutta. Mä oon itse asiassa puhunut tässä väitöskirjassa niin SM slap, eli siis semmoinen SM-lyönti. Rummuissa, kun on se virvelirumpu, niin sen äänityksessä laitetaan siihen semmoinen efekti, että siitä äänestä tulee vähän samanlainen kuin mitä on silloin, kun läpytetään käsiä yhteen. Niin siinä on jatkuva semmoinen niin sanottu läpsiminen käynnissä koko ajan. Elektroninen musiikki EDM:ssä, siellä on semmoinen niin kuin jymäkkä basso. Sitten kun se jytisee sieltä, niin se liikuttaa sun koko kehoa eikä pelkästään terykalvoja. Se on ihan perusfysiikkaa, että se on ääniaalto. Ja sitten kun meidän kroppa on tehty suurimmaksi osaksi nesteistä, niin ne nesteet reagoi siihen, jolloin koko vartalo värisee. Eli se kehon läsnäolo on hirvittävän tärkeää. Ja mä väitän, että yksi niitä suurimpia eroja sadomasokismin seksin ja niin sanotin normuseksin välillä on, että koko keho on seksuaalisoitu. Ja sen koko kehon esittäminen tuntevana elimenä ja seksuaalisoituna elimenä. Luonnossa lähes kaikkien eläinten poikaset leikkii. Ja erityisen leikkisiä on petoeläinten poikaset. Tähän pidetään syynä sitä, että petojen täytyy harjoitella ja simuloida semmoisia taitoja, mitä ne tarvitsee myöhemmin saalistamiseen. Kuka tahansa voi olla mitä tahansa. Ja sit on mahdollisuus vaihtaa näitä rooleja ihan mielivaltaisesti. Kun niinku oman seksuaalisuuden toteuttamiseen ei tarvitse sukuelimiä, niin sitten yhtäkkiä niinku koko tämä rakenne siitä, että mitä tarkoittaa seksi, niin se niinku hajoaa. Ja sitten nämä askelmat tästä, että ensin pussaillaan ja sitten käsillä kosketaan, mikä on sitten sitä niinku esileikkiä ennen sitä varsinaista tapahtumaa. Ja sitten tapahtuu penetraatio ja sitten tapahtuu laukeaminen ja sitten niinku seksi on ohi. Niin tämähän ei niinku lainkaan päde. Ei niinku välttämättä mikään kohta tästä ole läsnä. Ja silti se on seksiä. Ja se voi olla niinku huomattavasti järisyttävämpi seksuaalinen kokemus. Onko se seksiä, jos mulla on seksuaalinen fantasia? Tai jos mä pussailen jossain bileissä jotain tyyppiä ja sit se on tosi kuumaa ja tosi fyysisti ja jotenkin. Niin oliko se seksiä? Niin kuin, että missä se menee? Tai joku tykkää tosi paljon
imee mun varpait ja munle se tuntuu vaan oudot. No munle se ei ole seksiä, mutta onko se sinne toiselle? Onko siinä toisen ollut seksiä mun varpaitten kanssa siinä kohtaa? Ei sitä voi enää niinku mitenkään määritellä. Sitten tulee semmoinen, että tämä on ihan täysin keksitty konsepti. Että on olemassa niinku seksuaalisia reaktioita on, ja seksuaalisuutta on, ja on fantasioita ja on kiihottumista ja on laukeamista. Kaikki nämä niinku yksittäiset asiat on totta, mutta musta tuntuu, että seksi on jotenkin myytti, että sitä ei ole olemassa. Että se on vaan joku niinku meidän itse päättämä yhdistelmä näitä asioita. Ja sitten me sanotaan, että tämä oli nyt se seksi. Käytännössä vastuussa kaikista sairauksista ja niin edelleen, eriarvoisuudesta ja niin edelleen, kaikesta ja niin edelleen, raiskaukset ja rasismi ja luokkasyrjintä ja hyväksikäyttö, fasismi, niin vaginapenetraatioista tykkääminen ja niin edelleen. Se, että sanoo sadomasokistista henkilöä seksistiseksi, on sama kuin sanoisi jotakuta, joka pelaa monopolia, kapitalistiksi. Samoisryhmä. Coming to power. Patrick D. Hoffings käsittelee artikkelissaan, joka on julkaistu vuonna 1994, simulaatiota sadomasokismissa. Hän sanoi, että sadomasokistit eivät raiskaa, vaan he tekevät raiskauskohtauksia. Sadomasokistit ei orjuuta. He tekevät kohtauksia, joissa vapaus riistetään, tai orjakohtauksia, tai kidnappauskohtauksia, kohtauksia, köyttämiskohtauksia, kohtauksia. Simulaatio. Eli tämä on niin periaatteessa ihan sama logiikka kuin vaikka leffassa, että elokuvakäsikirjoittajathan ei tee murhia, vaan murhakohtauksia. Eli he tekee simulaatioita. Ja on suht selvä asia, että se, että me taiteen tai viihteen kuluttajina nautitaan vaikka murhaelokuvista, niin se ei tarkoita sitä, että me nautittaisiin oikeista murhista. Me nautitaan niiden kohtauksien katsomisesta ja niiden simulaatioiden näkemisestä. Patrick D. Hoffings kirjoittaa, että simulaatio itsessään on maali, johon pyritään, ei kopio maalista. Filosofi Jean Bardillolla oli ajatus simulaatioteoriassaan semmoista yhteiskunnasta, jossa todellisuus olisi korvautunut tämmöisillä todellisuuden esityksillä, representaatioilla. Ja se on mennyt niin pitkälle, että sillä esityksellä ei ole enää mitään yhteyttä todellisuuteen. Eli siihen alkuperään, josta tämä simulaatio on alun perin lähtenyt liikkeelle. Silloin siitä on tullut simulakrumi. Eli kuva ilman vastinetta. Simulakrumi, kuva ilman vastinetta. Ekstaasiryhmä esittää Julmia naisia -kirja. 1989. Mä otin köydet pilsistä ja tönin sen köksän pöydän luokse. Se ei eka tajunnut, että mitä mä oikein halusin. Mutta sitten mä olin takonut sen kalloa tarpeeksi kauan sitä pöydän kantta vasten, niin sitten se alkoi mennä jakeluun se homma. Se kävi siihen pöydälle makaamaan ja mä köytin sen hyvin. Mutta sitten se kuitenkin se vinkuminen jatkuu ja jatkuu. Mä olin pohtinut aiemmin jo, että olisi jotenkin kiva käyttää mun faijan kalavehkeitä jotenkin luovalla tavalla. Ja sitten mä keksin, että niin, sen nenärustosta kuului aika jännä napsahus, kun se ongenkoukku puhkasi sen sieraimen seinän. Kun mä olin leikkinyt siinä jonkin aikaa sen nenän kanssa, niin sitten mä alkoi kyllästyttää. Mä otin fiskarsit seinältä ja leikkelin siltä kuteet päältä. Se pihinä, mitä se oli pitänyt aikaisemmin, mikä tuli sen nenästä, niin se oli muuttunut semmoiseksi korinaksi. Mä pännin se tosi pahasti. Tyynyjen sekaan ja tunnen todellista kipua.
oli fiskarsit edelleen siinä kädessä ja mä reagoin, että mä leikkaan sillä niin kuin nenän irti. Kuinka usein olen nähnyt notkean liani silvoutuvan kynsissäsi, kuinka usein olen nähnyt täysin avautuneen mieleni saarnaavan valvomistasi. Mut sit mä tsiikasin, että sillä on utareet, jotka lillu sille lypsämättömän näköisenä. Mä leikkasin nännin vekka sen oikeasta rinnasta ja tungin sen irtopiitin sen sieraimeen. Sen silmistä kääntyi valkoiset esille. Ja sit mä vähän huolestuin sitä verenhukasta, kun ajattelin lähinnä, että jos se pyörtyy, niin multa lähtee sitten joku puolet huvista. Sitten kun se oli siinä vähän semmoisessa tajuttomuuden tilassa, niin mä hoksusin sen alapään siinä vaiheessa. Ja mä irrotin sitten siteet nilkoista ja reisistä ja levitin sen haarat näkyviin. Ja se oli ihan hemmetin paniikissa. Ja sitten mua alkoi himottaa. Klitorikseni on täysin elävä sinulle. Naim minua julma nainen. Naim minua julma nainen. Naim minua julma nainen. Julmia naisia on Ekstaasi-ryhmän vuonna 1989 julkaisema kirja. Naistani ei näy missään. Olen täynnä mustelmia. Ikävöin yöllistä Hitleriäni. Ja tässä kirjassa on muun muassa dokumentaarisia kuvia Ekstaasi-ryhmän esityksistä, ryhmäläisten kokemuksia ja lisäksi tämän kaltaisia seksuaalisia sadomasokistisia fantasioita. Ja edelleen, kun katsoo tutkimuksia siitä, että millaisen pornon ihmiset kokee kiihottavaksi, niin siellä ihan kärkisijoilla on raffit ja valtasuhteisiin perustuvat leikit. Mun käsityksen mukaan ekstaasi ei toiminut poliittisista lähtökohdista, mutta he kuitenkin määrittelivät itseään myös perverssiradikaaleiksi. Ja jollain tapaa mä niin kuin koen, että tämä kirja ja heidän toiminta on kuitenkin ollut kantaa ottavaa. Varsinkin tämmöisen sadistisen lesbopornon kontekstissa on tosi kiinnostavaa kysyä, että onko tällainen sadistinen kuvaus naisvihaista ja vielä niin kuin naisten itsensä sisäistämää naisvihaa. Feministinen pornohan mielletään usein vähän tylsäksi ja aika epäkiihottavaksi. Ja mä uskon, että syy siihen liittyy feminismin ydinajatukseen, eli tasa-arvoon. Valtasuhteet luo jännitteitä. Periaatteessa sama kysymys kuin, että miksi katsoo elokuvia, jos niissä ei ole mitään jännitteitä tai mitään jännittävää. Mutta mä väitän, että toi on väärinkäsitys ja on sitä mieltä, että kaikenlaisia esityksiä, kaikenlaista pornoa on mahdollista tehdä feministisistä lähtökohdista ilman, että se teos itsessään olisi joka kerta esimerkiksi jonkinlainen feministinen manifesti. Tämmöinen ruotsalainen porno-ohjaaja Erika Last on hyvä esimerkki siitä, että millä tavalla valtasuhteiden välinen jännite voidaan säilyttää, mutta sitten niitä rooleja voidaan puolestaan pyöritellä ja jakaa uudestaan, jolloin ei välttämättä aina uudenneta just sitä vanhaa ja ehkä myrkyllistä valtarakennetta. Switch. Tässä Julmia naisia -kirjassa on siis aivan äärimmille vietyä sadismia. Siellä on tosi paljon graafisia kidutuksia ja sitten siellä on muun muassa siis vaikka sisäelinsuihkua. Pakotetaan syömään ulosteita. Jos ei syö, niin ammutaan takaraivoon, pissataan ruumiin päälle ja hakataan iho irti ankkuriköydellä, piilotetaan ruumis avantoon ja tämmöistä kauheata. Kiehtovaa. Siihen kiehtovuuteen varmaan perustuu se, miksi me tehdään simulaatioita esimerkiksi kidutuksesta. Tämmöiset sadistiset, kuvitellaan pahin mahdollinen kuvaukset, niin nehän on ollut kyllä aina taiteen ja viihteen semmoisia eräänlaisia kestosuosikkeja, ihan niin kuin historiallisestikin tarkasteltuna, että tällaista niin sanottua helvettikuvauskaanonia on jatkanut kaikki taiteen välineet eri aikakausina, kuvataide, runous, elokuva, teatteri, videopelit nyt ehkä näin uusimpana ja sitten tietenkin laajennettu todellisuus. Että kyllä niin kuin kauhu, kidutus, nöyryytys ja kaikki tämmöinen kauhea, epäsopiva, niin kyllä se kiinnostaa.
Tutkijatohtori Anna-Elena Pääkkölä. Taivaassa ei ole jännitteitä. Ja jännitteet on se, mikä luo sen draaman kaaren. Ja ihminen tykkää draaman kaarista. Ja taivas on niinku se, missä se draama on jo loppunut. Et se on se, niinku, mihin kaikki yrittää päästä. Se jännitteinen ja hyvin äärimmäinen helvettikuvaus on itse asiassa lähempänä elämää kuin se, missä kaikki on jo ohi. Musiikissa luodaan myös vastakohtia. Ja yleisin vastakohta, minkä mä löysin, oli se, että siinä musiikissa on jotain humoristista ja sitten siinä on jotain, joka on vähän pelottavaa. Eli tämä huumori ja tämä pelotus oli se jännite, mikä musiikissa hirveän usein yhdistetään sadomasokismiin, mikä on itse asiassa se tapa, miten sadomasokismiin se suhtaudutaan myös, että joskus se on semmoinen pelkkä vitsi ja ihmiset naureskelee sille, mutta sitten toisaalta sitä kohdillaan jotenkin silleen niin patologiana ja sitä yritetään ihmisiä pelotella silleen. Ja nimenomaan niin musta huumori on siellä semmoinen, että jos ei ymmärrä mustaa huumoria, niin sitten ei tule koskaan ymmärtämään myös tätä estetiikkaa sinänsä. Eli siis siihen liittyy semmoinen omanlaisensa tieto siitä, että kaikki oikeasti ei ole sillä, mitä sen näyttää. Ja sitten leikkiä sillä tiedolla. Sitähän musta huumori loppujen lopuksi on. Et voi olettaa lemmikkisi soveltuvan ryhmämme noin vain ilman minkäänlaista koulutusta. Hänen on opittava tottelemaan. Hän tarvitsee johtajaa. Lemmikillesi saattaa tuottaa vaikeuksia remmiin sopeutuminen aluksi. Hän on peloissaan. Ota varma ote remmistä ja ohjaa hänet asentoon vasemmalle puolellesi samalla remmiä lyhentäen. Thank you. Lemmikkisi oppii, että ainoa miellyttävä paikka sille on sinun vasemman jalkasi vieressä. Käytä remmin kiristystä ja ehkä tukasta ravistamista rangaistuksena tottelemattomuudesta. Mä tiedän mitä sä ajattelet, kun hiekka polttaa jalkoja. On myrsky nousta, älä välitä niistä tai mun käsin tatuoiduista kynelistä. Ja pian lemmikkisi tajuaa, että sinä kontrolloit nyt hänen jokaista liikettään. Suojaton, täysin suojaton, enkä tarvitse harniskaa rintaa painamaan. Mun veri on vapaa virtaamaan. Humoristista. Tämä huumori ja tämä pelotus oli ihan pelottava. Yhdistetään sadomasokismiin. Thank you. Thank you. Thank you. Et voi olettaa lemmikkisi soveltuvan ryhmäämme noin vain ilman minkäänlaista koulutusta. Ekstaasiryhmän nurmia naisia alkaa koiran koulutuksen perusteella. Eli siinä ohjeet, kuinka koira koulutetaan. Näiden ohjeiden yhteydessä on kuvassa SS-uniformuun, koppalakkiin ja armybootseihin pukeutunut nainen, joka taluttaa metallikettingissä toista naista, joka konttaa. Se jännitteinen ja hyvin äärimmäinen helvettikuvaus on itse asiassa lähempänä elämää kuin se, missä kaikki on jo ohi. Natsit on kiusallinen aihe ja samalla tuntuu, että sitä ei kuitenkaan voi tässä yhteydessä täysin ohittaa, koska tämä radikaalien feministien kritiikki kohdistui just valkoisen vallan sortavien rakenteiden uudentamiseen, josta natsit voi aatella aika tämmöiseksi räikeäksi ja äärimmäiseksi esimerkiksi. Mutta myös siksi, että jos nyt googlettaa sadomaso-vaatteita, kostyymejä, pukuja, niin törmää väistämättä SS-henkisiin uniformuihin. Ja samoin tässä Julmia naisia -kirjassa leikitään ihan selkeästi natsiestetiikalla sekä teksteissä että kuvissa. Ikävöin yöllistä Hitleriäni. Thank you, Queen.
esityksen kautta myöskin näitä hyvin kipeitä kulttuurisia kipupisteitä, niin niitäkin saadaan sitten laitettua tähän valtasysteemiin ja sitten niitä saadaan juttelemaan sekä keskenään että sitten niin kuin yhteiskunnan historian ja yleensäkin meidän niin kuin yhteiskunnan normien kanssa. Erik Frommin Tuhoava ihminen -kirjassa on kuvattu kohtaus, jossa Hitler pyytää tämmöisessä seksuaalisesti latautuneessa tilanteessa Renate Mülleriä potkimaan itseään. René oli varma, että Hitler halusi yhdyntää hänen kanssaan. He olivat molemmat riisuutuneet ja aikeissa mennä vuoteeseen, kun Hitler heittäytyi lattialle ja pyysi naista potkaisemaan häntä. Tämä epäröi, mutta Hitler jatkoi pyytämistään ja tuomitsi itsensä täysin arvottomaksi, syytteli itseään kaikesta mahdollisesta ja kiemurteli naisen edessä kammottavalla tavalla. Thank you. Se on mun mielestä se kiehtova ajatus tässä sadomasokismissa nimenomaan taiteessa ja myös musiikissa ja muualla, että sen kautta pystytään esittämään, että itse asiassa kaikki valtasuhteet on esityksiä. Kaikki on tietoisia, sekä ne ihmiset, jotka on siinä esittämässä, että ihmiset, jotka katsoo niitä, niin kaikki tietää, että nämä valtasuhteet voisi olla aivan miten sattuu. Siellä voisi olla aivan ketä tahansa, aivan missä tahansa positiossa, koska ne on kaikki asioita, joita esitetään ja näytellään. Ja sen kautta voidaan sitten parodioida itse asiassa aivan mitä tahansa. Eli nyt päästään niihin natseihin. René myöntyy lopulta miehen toivomuksiin ja potkaisi. Se kiihotti Hitleriä valtavasti ja hän pyysi lisää potkuja ja sanoi jokaisen jälkeen, ettei hän olisi ansainnut edes niitä, eikä ollut sen arvoinen, että hän olisi voinut olla samassa huoneessa Reneen kanssa. Kaikki valtasuhteet on esityksiä. Sitten meillä on myös esimerkiksi niin kuin homoseksuaalinen kulttuuri ja Homo Finland-kulttuuri, jotka erotisoi myös natsisaksalaisuutta. Ja siellä se on käännetty huumoriksi. Tämä just nämä natsiuniformit ja kaikki muut tämmöiset, niin se on erotisoitu, hypererotisoitu tämmöisiin niin järjettömän isoihin muskelimiehiin ja sitten ne tuunaa siellä toisiaan keskenään. Ulkopuolinen katsoo sitä tilannetta sillä tavalla, että tämä on niin oikeasti historiallisesti väärin, että näin ei saisi, niin miksi he rupeaa uudistamaan sitä, mikä on niin kaikkien mielestä moraalisesti väärin. Mutta sitten toisaalta, silloin kun se tulee vähän yllättävästä paikasta, se parodia ja satiiri ja se pieni terävä kärki sieltä, niin se voi olla joskus paljonkin tehokkaampaa kuin se, että meille saarnaa joku feministiakateemikko radiosta. Ne väittää, et mä oisin tulehtunut, et mut pitäis parantaa. Mut ei tarvi, mä oon just täydellinen näin, kun mun haavat vuotaa, kun mun sydän pumppaa. Mulla on kontrolli siihen, mitä tapahtuu siihen. Ja se on leikkiä. Se on leikkikenttä. Ja sitten me voidaan tuoda erilaisia teemoja siihen leikkiin. Ja koska se on meille turvallinen tila, se, että me tehdään asioita ihmisen kanssa, johon me luotetaan tilanteessa, mikä on meille turvallinen, tarkoittaa sitä, että me voidaan käsitellä tosi rankkoja asioita traumatisoitumatta ja jotenkin ymmärtää niitä paremmin. Mutta oli se mulle vaikeeta. Mä muistan, kun ensin mä olin alistuva ja sit mä alistuin miehille silloin. Ja sit se oli vaikeeta, että onks mä nyt huono feministi ja mitä tää nyt tarkoittaa ja onks mä jotenkin sisäistänyt jotain naisvihaa. No sit mä aloin haluta satuttaa naisia ja sit etenkin mä olin, että apua. Että siis onks mä ihan hirveä? Niin kuin, että mä alistun miehille ja mä haluan satuttaa naisia. Että anteeksi, mikä juttu tää nyt on? Ja sit jotenkin se lopputulos oli, että totta kai mä haluan. Koska mä elän yhteiskunnassa, missä satutetaan naisia ja miehillä on valtaa. Ja mulla ei ole mitään kontrollia tähän yhteiskuntaan, mutta mulla on kontrollia siihen, mitä mun seksissä tapahtuu. Ja silloin mä voin valita olla siinä positiossa, jolloin mulla on itse asiassa se valta. Mulla on kontrolli siihen, että mä alistun jonnekin miehelle. Mulla on kontrolli siihen, että mä satutan jotain naista. Ja siinä naisen on kontrolli siihen, että mä satutan sitä.
Ja sitähän on tutkittu, että ihmiset, jotka harrastaa BDSM:ää, he huomaa valtarakenteet paremmin. Koska he leikkii siinä niin paljon, he tietää, miten sitä valtaa käytetään, minkälaisia työkaluja siihen on, miltä se tuntuu, kun joku käyttää valtaa suhun tai kun sä käytät valtaa johonkin ihmiseen. Paussi. Miltä se oikeesti tuntuu? Onko se... Ei, se toi aika sille lempeä. Niin, eikö se ole? No. Joo. Toi on niinku lempeäpi jopa tuolta. On. Siinä se on sievä pieni kuriton. Ihminen on leikkisä eläin, joka leikkii myös lapsuuden jälkeen. Aikuisena. Ihan niin kuin vaikka sudet tai vaikka delfiinit. Kun mun pitää sitoa sut siihen pöytään. Mutta ihmisellä on myös kyky kuvitella ja ajatella abstrakteja asioita aivoissaan. Meillä on siis myös kognitiivisia leikkejä, kuten huumori. Mä saan tuo kinkelaisen sellaan. Olli Mäkinen määrittelee mustaa huumoria väitöskirjassaan tällä tavalla. Musta huumori ei hyväksy mitään yleistä jakamatonta käsitystä todellisuudesta, vaan korostaa kaiken suhteellisuutta. Tällöin asetetaan myös vakavat, pyhät arvot ja itsestäänselvyydet naurunalaisiksi. Anna-Elena Pääkkölä. Voyeurismi ja älyllisyys on hirveän lähellä. Se on se pikkupoika, joka löytää sen kaukosäätimen ja ottaa sen palasiksi, koska se vaan haluaa tietää, mitä siellä on sisällä. Se on nimenomaan sitä niin kuin älyllistä voyeurismia, että haluaa vaan niin kuin oikeasti niin kuin tietää. Ja itse asiassa jotkut sanoo, että ei ole tutkimusta ilman sadismia. Eli pitää osata katsoa sinne asiaan ilman kaikkia niitä moraalismeja. Se pitää ottaa palasiksi se asia, olkoon se asia mikä tahansa. Tämä mustan huumorin taika tai voima perustuu tavallaan niin kuin hämmennyksen jälkeiseen nauruun. Että se vähän niin kuin hämää tai hämmentää, jotta se voi antaa yleisön oivaltaa itse. Ja samalla tämmöinen groteski ja moralismin hylkäävä tapa kuvata maailmaa, niin se ei ole kaikkein helpoin ottaa vastaan. Mikä on itse asiassa se tapa, miten sadomasokismiin suhtaudutaan myös, että joskus se on semmoinen pelkkä vitsi, mutta sitten toisaalta sitä kohdillaan patologiana. 1980-luvulle asti sadomasokismin tutkimus lähti siitä, että sadomasokistit ovat psyykkisesti sairaita ja tutkimusaineistona olivat potilaskertomukset. Sadomasokistisia taipumuksia. Sadomasokistista seksiä on ilmiönä tutkittu vähän. Sukupuolirooli ei ole niin ahdistava. Minkälaisia ihmisiä sadomasokismi viehättää? Meidät leimataan antifeministeiksi, mielisairaiksi ja vielä pahemmiksikin. Sadomasokismi, eli entinen F65.5, on poistunut tautilistalta vasta 2011, kun todettiin, että tälle tautiluokitukselle ei ollut mitään lääketieteellistä perustetta. Ja tästä sadomasokistien sairaiksi leimaamisesta päästään yhteen tosi oleelliseen ja poliittiseen rooliin, klooniin. Ja mä en tarkoita täällä nyt tätä länsimaista sirkuspelleä, vaan arkkihahmoa. Klooni on ikivanha arkkityyppi, jolla on monia nimiä. Isä hullu, outo lintu, anarkisti. Queen. Klooneja on ollut kaikissa kulttuureissa. Antiikin Kreikasta, Indonesian alkuperäiskulttuureihin. Heistä on viitteitä monissa kansantarinoissa ja myyteissä. Kloonit on ollut tietäjiä, shamaaneja. He on ollut osa pyhiä rituaaleja. He pystyy ravistelemaan sosiaaliset odotukset ja normit yltään ja tällä tavoin kuvaamaan jotain, mitä ei voi sanoilla kuvata. Kloonit ei kuitenkaan paasaa tai kerro suoraan. He opettaa huiputtamalla, hämmentämällä. Jotta se voi antaa yleisön oivaltaa itse. Narttu on yleensä loukkaavaksi tarkoitettu haukkumasana, koska... Vuonna 1980-luvun alku, Lontoo, nahkalesboilla oli porttikielto tavallisiin lesbodiskoihin ja nahkalesbot kokoontui omissa kapakoissaan.
Ja sitten tämä seksuaalisuusdebatti vähän niin sanotusti eskaloitui. Ja radikaalit feministit hyökkäsivät nahkalesbojen kimppuun tämmöiseen nahkavaariin. Isännän työkaluilla ei koskaan pureta isännän taloa. Tämä lause perustuu Audre Lorden julkaisemaan samannimiseen esseeseen. Minna Salamin mukaan työkalukeskustelu jättää helposti varjoon pääkysymyksen, eli sen, mitä niillä on rakennettu. Isännän talo. Eli käytännössä sadomasokistilesbojen valtarakenteiden simulaatioista keskusteleminen muuttui tärkeämmäksi kuin, että oltaisiin puhuttu todellisista valtarakenteista. Simulakrumi. Kuva ilman pastinetta. Mutta samalla 70- ja 80-luvun sadomasokistifeministilesbot sai huomiota. Ja he pysty kääntämään aika tehokkaasti spottivaloa seksuaalisuuteen liittyviin poliittisiin kysymyksiin, eli myös valtarakenteisiin. He siis herätti aika paljon keskustelua seksuaalisuudesta toimimalla siinä ajankuvaan nähden väärin. Koska lakutyöt on sitoutumaan perinteisiin sosiaalisiin normeihin. Ja useiden historioitsijoiden mukaan näiden feminist sex warsien siivittämänä alkoi kolmannen aallon feminismi. Mutta silläkin oli hinta. Sadomasokismi seksuaali-identiteettinä politisoitiin. Se muuttui siis yksilön omasta henkilökohtaisesta ilon ja nautinnon lähteestä poliittiseksi aseeksi. Ja sitä käytettiin sekä hyökkäyksissä että puolustuksessa. Kipuhan laittaa meidän kropan erittämään hormoneja, niin kuin adrenaliini, oksitosiini, endorfiini ja dopamiini. No, adrenaliini ei liity mielihyvää sinänsä, mutta sitten nämä muut on kyllä tosi mielihyvä hormoni. Se johtaa niin kuin todella hyviin tuntemuksiin, koska sä oot pönlyys. Et kipu on vähän kuin huume, paitsi että siinä ei käytetä mitään vaarallisia aineita. Kipu on niin intensiivinen kokemus. Seksis ylipäätään seksuaalisuudessa jollain tavalla on tavoitteena sen kontrollin pettäminen. Semmoinen eläimellisyys. Semmoinen, että on vaan niinku raaasti siinä läsnä. Miksi eläimet leikkii? Se ei ole pelkästään sitä, että harjoiteltaisiin niitä taitoja, joita tarvitsee aikuisena, että säilyisi hengissä. Se selittää vaan osan leikin funktiosta. Eläimet nimittäin leikkii myös semmoisilla tavoilla, joista ei ole mitään hyötyä tulevia tarvittavia taitoja tai elinkeinoja ajatellen. Ja osa tutkijoista pitää todennäköisenä, että leikin alkuperä evoluutiossa on se, että se on hauskaa. Että se tuottaa mielihyvää ja se tuntuu mukavalta. Se on palkitsevaa tässä ja nyt. Haluaisiko se pikkuinen tulla syliin? Tulisiko se valtiattoren syliin? Joo. Tuppa syliin pikkuinen. No siinä vaan. Esseessä kuultiin otteita seksialan ammattilaisten Domina Tara Atroxin ja Camilla Rantasen BDSM-sessiosta. Ohjaus, käsikirjoitus ja äänisuunnittelu Suvi-Tuuli Kataja. Haastateltavat seksuaaliterapeutti Sesi Ferox ja tutkijatohtori Anna-Elena Pääkkölä. Musiikki Suvi-Tuuli Kataja ja Jussi Liukkonen Ultrasub. Dramaturgia Elli Salo. Tuotantoyhtiö Aapa Productions. Tilaaja Juha-Pekka Hotinen, Radiogalleria.